Kyllä hirveä hiihto-onnettomuus tapahtui. Siellä on avaruussuopa. Mihin sä laitoit sen? Avaruussuola. Niin. Ei no siellä, okei, anna olla siinä. Kutsutaanko me helikopteri? Joo, nyt joutuu tuon Air Glacierin kutsu. Onko sulla vakuutuskortti? Mayday, Näytä. Kilo Whisky Alpha. Se hyytyy. Kilo Whisky Alpha into Boyne. Kyllä CPR vertamaassa potilasokissa. Ymmärtääks ne suomea? Ymmärtääks ne suomea? Kyllä kun mulla on tää kansainvälinen hätätaajuus, niin ymmärtää sen. Ne oli aika terävät kantit. Ei saatana, meillä on myös vesivuotoa. Keltaista vettä.